Vähän zoomia tonne ja sitten ominaisuudet. Lisää ikkunakaappaus. Herppöyn. No niin. Oho. Turnaus on turnaus. Joo, no toi on toi oli mun vika, mä en lukenut sääntöjä kunnolla, mä luulin, että ne on samat kuin aina. Eli no vielä vähän. No niin, nyt on isolla noin muutokset. Eli aloitetaan. Druidikortit. Ancient of Lore nostaa tämän jälkeen. Tämä on kautta aikain toinen nerfi, mikä Ancient of Loreen on tullut. Ensimmäinen nerfi, mikä tuli betassa. Me tipautettiin toi tipautettiin toi heltti, se aikoinaan hiilas 8, nykyään hiilaa vaan 5. Ja nyt sitten ensi viikolla, niin ei enää nosta 2 korttia, vaan 1 kortin. Ja joo. Ei se ole enää vörtti. Mä en usko, että Lore enää tulee. Siis Drawcard-efektin saa niin paljon halvemmalla, tai siis sen saa niin paljon halvemmalla kuitenkin, niin siis se yhden nosto ei välttämättä riitä, että 7 mana 5/5 on vörtti. En ainakaan usko, että riittää. Se hiilaus on oma juttunsa, mutta en mä tiedä. Joo, ei se ole hirveen hyvä. Pitää vähän nähdä, toi on silleen borderline pelattava tämän jälkeen. Force of Nature, 6 manasta 5 manaan, ja sitten summonaa tästä lähin vaan 3/2/2 trenttiä. Täysin hyödytön kortti, ei tuu näkee peliä ikinä. Force of Nature tulee olemaan 400 dustia, kun siitä pääsee eroon. Olisikohan mulla triplikaatti? Olisikohan mulla triplikaatti siitä? Ei oo. Mut sit saa full valuen tästä eteenpäin, niin sit saa 400 dustia sitten, kun tulee, niin joo, muakin vähän kyrpii, että mä oon dustannut kultasen forsen joskus. Keeper of the Grove. 4 manan 2/2. Toikin on vähän silleen, se on borderline pelattava, eikä ole, ei se ole tarpeeksi hyvä. Pöllö on 2/1 silenssi 2 manalla, 2 damakea ei irtoa oikein mistään, mutta sä voit ajaa vaan brättejä ja joo, ei oo vörttiä. Ei oo vörttiä Krovekaan, en mä usko. No Choose Vanit on ihan hyvä, mut kun Choose Vanille ei oo edes mitään, niinku mikään mekaniikka ei niin pello on uspello on 3 manaa, totta. Kyllä se sitten voi olla jo. Uspello tarkoittaa pelkästään sitä, että niinku se, mikäs se Silence Master, Spellbreaker, joo, Silence Master. No niin, kaikki dekit, mitkä ajaa pöllöä, niin tulee jatkossa ajaa Spellbreakeria, koska sä saat 2/2 lisää 1 manakostilla. Joo. Joo, toi pöllö on tuhottu lähes täydellisesti. Sä et voi pelaa 3 manan 2/1, se on liian huono. Big Game Hunter, tätä odotettiin. Tää on mun mielestä hyvä.
5 manan 4-2 on hyvä. Sä et voi enää pelaa tempo Big Game Hunteria niitä dekkejä vastaan, jotka ei aja Big Game Hunteria. Ja sä et voi myöhäisimmillä vuoroilla tehdä niinku Boom Big Game Hunter peliä esimerkiksi, mikä on niinku ihan älytön. Katsotaan mitä, niin katsotaan näitä tota, no ei mua, voisin mä katsoa, että yksi kultainen keeper, tuolta tulee 800 pölyä. Tuolta tulee 800 pölyä, toi on ihan jepa. Sit katsotaan Big Gameista, saadaanko me sieltä. Siellä ei oo yhtään, kyllä mä, en mä ylimääräisiä mä en heitä. Sit Huntersmarkki. Huntersmarkki kans tosi hyvä, että se menee yhteen manaan. Toi ei oo iso muutos, ne rekit, jotka pelaa Huntersmarkkia, pelaa sitä vieläkin. Mut se ei oo nyt niin ilmanen. Se ei ole nyt niin ilmanen tota... ilmanen. Sitten tää. Tää on ihan uskomaton shaiba. Miten sä saat pelattua 4 manan Blade Flurry? 3 manaakin olisi ollut jo rankka, koska Rokue ei ole vaan hirveen hyvä. Totta kai Blade Flurry vituttaa, kun se tulee, kun se on niin halpaa. Mut kun se, että sä menetät sen aseen yleensä oilin, niin sä oot niinku... vähin mitä sä oot niinku, että sä saat Blade Flurrysta mitään value, niin sä laitat sinne 5 manaa, joista 3 menee kortteihin ja 2 hero poweria. Nyt kun sä lisäät siihen vielä 2, niin toi on ihan liian kallis. Huntersmarkit ei vaan tota, Huntersmarkit ei oikein toimi. Juggler, tää on vähän turha muutos, tää ei niinku, hei Jugglereit mulla on 4. Sieltä tulee parisataa dustia kivasti. Tota... niin... nää... tää muutos ei yhtään auta tota Jugglerin kanssa. Tota... Mr. Tricky, fonissa ei oo enää tota... ei kun foni... jatkossa fonissa ei oo enää chargee. Joo, mennään. Ah, niin joo, ja uusi Blade Flurry ei enää tee naamaa edes damakea. Toi on ihan järkeä, järjyttämän huono kortti nykyään. Ei niinku mitään järkeä kuin huonoksi toi Blade Flurry tehtiin. Mut eipä tarvi pelaa sitten Oil Rokue enää tällä viikolla tota... ei tarvi pelaa Oil Rokue enää tällä viikolla, koska Oil Rokue tulee ole kuollu. Oil Rokue tulee ole kuollu. Eli jos me tehdään Rokue nyt, niin me tehdään jonkunlainen tempo Rokue. Sitä voisi itse asiassa kokeilla. Katsotaan, jos me löytää joku tempo, minion based tempo Rokue, joka ei pelaa Blade Flurryä. Nimittäin... tota, Oil Rokue kuolee, Malykos Rokue kuolee. Tota, katsotaan onks mulla kultainen flurry. Mun muistaakseni mulla on. Ei oo, mut mulla on 3 Blade Flurryä, sieltäkin tulee vähän sen dustiin. Tota... Neil Rokue voi toimia joo vielä. Niin, mut siis Öljy Rokue siis ajatuksena siis tota... ajatuksena tommonen niinku... niin tota... tulee kuolemaan. Sitten tota... ei vielä kannata dustaa mitään. Mut sitten kun nämä nerfit tulee online, niin sit kannataan. Lepernome on hyvä muutos. Lepernome jälleen kerran tosi järkevä muutos. Pelin paras ykköstroppi muuttuu vieläkin ihan ok ykköstropiksi. Ja nyt alkaa niinku olla silleen... nyt alkaa olla silleen, että ehkä Vorgeni on ehkä paras ykköstroppi. Tässä Vorgeni on nyt yhtä hyvä kuin Lepernome ja tota... Arkenskuirion kanssa lähellä. Arkanekolemi nerfataan mun mielestä ihan järkevä. Tai no en mä tiedä. 3 mana 4-4, joka laittaa opponentille manakrystallin. No joo. En mä usko, että tota tullaan pelaamaan. Meillä on niitä 3 manan 4-4 jo valmiiksi, joissa on bad stuffia. Ja esimerkiksi se Ogre on parempi. Se Ogre on huomattavasti parempi kuin tämä.
Ja tota... En mä osaa oikein sanoa mitään muuta. Tää on nyt ihan selkeä, että miksi tää muutettiin, oli vaan se, että tota, liian halvat noi tota, kombot. Liian halvat kombot esimerkiksi Combo Warlockissa. Molten Giant. Ilmeisesti Blizzard on todennut, että Handlockista tulisi juttu. Mä olin aika samaa mieltä. Nyt Molten Giant, jos haluaa ilmaiseksi, niin pitää olla 5 HP:ssa. Sitä ei voi pelata ennen kuin on 15 HP:ssa. Joskus tuntuu lepakkomieheltä, pojat. Joo. Tää on kans semmonen change, minkä kaama on ihan okei. En halua nähdä, että handlocki on ikuisesti staple. Ja nyt voi tehdä niinku... Nyt on ainakin niinku syytä miettiä, että haluutsä käyttää handlockissa muitakin antteja kuin muitakin giantteja kuin Moltenia ja Mountainia. Esimerkiksi nyt se Ice Giant on ihan ok verrattuna tähän, koska tää alkaa olla semmonen, että tätä on vaikea pelata. Joo, buffaa Holy Wrath-dekkejä. Ja sitten tää viimeinen, Master of Disguise. Ihmisenä, joka on... Mä oon voittanut kerran Bravlin sillä, että mä sain Se oli se joku... En mä muista edes, mikä Bravli se oli. Se oli se... Se oli se Keltusat vastaan Archmage Rafami Bravli. Mä voitin sen, mä sain Master of Disguisen ja ton Malganiksen. Kummalla ikinä sainkaan. Ja siis Archmagella tietenkin, siis Rafaamilla tietenkin. Ja pelasin sitten Malganis Master of Disguise vuorolla 7, kun niissä oli molemmista 2 manaa poissa. Ja voitin pelin, koska se ei pystynyt ikinä tekemään mitään. Mä voin ymmärtää tämän. Tää on ihan hyvä. Tää voi tehdä sitten, että Rokue voi saada kortteja, jotka antaa immuneen. Rokue voi saada kortteja, jotka vähentää, mitä vihu voi hyökätä ja muuta tällaista. Et tää on tosi hyvä muutos sinänsä. Et nyt Rokuelle voi tulla kaikki tosi jippokortteja tämän jälkeen. Tätä ennen ei voinut olla mitään jippominioneita Rokuella, koska jos Rokue saa jippominioni, jonka se pystyy pitämään ikuisesti steltissä, niin tulee vaan liikaa vinkondisioneita. Joo. Semmoset muutokset. Onks jollain jotain kysyttävää jostain kortista tai muuta? Mä teen tästä kanssa tästä pätkästä mä teen highlightin ja YouTube-videon, niin ne voi sitten käydä katsomassa. Tuleeks kellään mieleen mä voisin käydä itse asiassa hakea Redditissä, oli se